Tervehdys! Tervetuloa tänne kasvitteelliselle puutarhalle vanhan maailman tropiikki. Nyt ihmetellään sellaista kasvilajia, jonka heimonimellä Combretaceae ei ole vielä löydetty suomenkielistä vastinetta. Tällä lajilla toki löytyy suomenkielinen nimi manteliketapani. Mutta täytyy kyllä sanoa, että itselle se latinankielinen nimi, niin Terminalia catappa tälle lajille, niin jotenkin sopii paremmin suuhun kuin manteliketapani. Mutta tämä on todennäköisesti ihan vaan luonnonyhdistekemisti oma ongelma. Se on just näin. Mutta mennään sitten taas asiaan. Hei. Kemiallisesti tämä Terminalia catappa, niin tämä on aika mielenkiintoinen sillä tavalla, että tämän pääyhdisteitä ei tahdo löytyä ollenkaan suomalaisesta kasvikunnasta. Mutta toisaalta näitä yhdisteitä saa kyllä Suomesta, kaikista lähikaupoista ja marketeista, vaikka tämä laji sinällään kasvaa trooppisilla ja subtrooppisilla alueilla. Nyt te varmaan ihmettelette, että millä ihmeestä on mahdollista. No, näissä videoissa on aikaisemminkin ollut jo vähän puhetta, että tannineihin liittyvät asiat aika usein on vähän sellaisia yksinkertaistettuja ja ehkä harhaanjohtaviakin. Sen takia näissä videoissa mä yritän luokitella tannineja vähän tarkemmin, linkittämällä ne kumminkin aika konkreettisesti sellaisiin kasvilajeihin, jotka niitä tyypillisimmin tuottaa. Te olette aikaisemmin kuullut ainakin horsmamaisista, helokkimaisista, vaahteramaisista ja herukkamaisista tannineista. Ja nyt tulee uuden ryhmän granaattiomenamaiset tanniinit, joista mulla on tässä yksi esimerkki, punikalakiini. Näille on tyypillinen tämä gallakyyliryhmä, mikä tuossa sokerissa on kiinni. Ja tätä punikalakiiniä tosiaan löytyy granaattiomenatuotteista, mitä kaupasta haette, mutta se on myöskin tämän Terminalia catappan pääyhdiste. Aika harvoin itse asiassa löytyy tällaista kasvilajia, missä yksi yhdiste on näin dominoivassa roolissa, mitä punikalakiini on tässä Terminalia catappassa. Ja punikalakiini sinällään niin se on yksi tutkituimpia L-lakitanniineja terveysvaikutuksilta. Ja voidaan ajatellakin, että sen nauttiminen todennäköisesti edistää terveyttä monin eri tavoin. Terminalia catappan kemiamittareita kun katsotaan, niin nähdään, että lähes kaikilla mittareilla se pärjää hyvin tai tosi hyvin. Ainoastaan ehkä tuo hapettumisherkkyys, hapettuvat yhdisteet on vähän alempana suhteessa tanniineihin. Johtuu siitä, että tämä punikalakiini, niin se ei hapetu aivan yhtä hyvin mitä niin sanotut normaalimmat L-lakitanniinit. Mutta sitten taas toisaalta kemialliset monimuotoisuudet kun katsotaan, niin huomataan, että toki täältä löytyy manteliketapanista muitakin yhdisteitä aika runsaasti, ei pelkästään punikalakiini. Kemiallisen evoluutiopisteissä päädytään tasolla 3/5, johtuen näistä monomeerisistä gallakyyli-tyyppisistä L-lakitanniineista. Isommilla dimeereillä, oligomeerisillä muodoilla oltaisiin päästy 4. Nyt vaan hei kaikki hakemaan lähikaupasta ja marketista niin granaattiomenatuotteita ja pääsette nauttimaan trooppisista manteliketapanin kaltaisista terveisistä. Moikka! Nähdään!